Moi vaan kaikille, meikäläinen Master. Ja meikäläinen Glyffi! Ja mitä me pelaillaan tänään? Me pelaillaan Survival Gamesia tänään! Ja tarkoituksena voittaa tietenkin. Jah, voi. Ja lähdetään tonne sitten sen jälkeen, kun ollaan otettu joo. Testit. Joo. Oikeastaan lähdetään tonne sun vasemmalle, se on parempi. Okei, joo, lähdetään sinne. 3 sekuntia. Tosta ei pääse oikeastaan muuten kuin sinne, tai sinne rantakylään ja siitäkin vaan hitaampaa reittiä, mitä muut pääsee. Joo. Mä sain... Mä en saanut mitään, absolutely not. Mä sain tota Jane kypärä ja pommia kalaa. Ei näillä kyllä paljon mitään tehnyt. Paras siinä oli kirves mies siinä sun takana. Joo. Se päätti käydä päälle. No, onneksi ei varmaan kauas kerkiä. Toivotaan niin. Sä vissi seuraa mua. Joo, mä seuraan tässä ihan kiinni. Ja mulla vähän anti-cheatti feilaa ja knokkas mä taaksepäin. Oi, jatketaan vaan suoraan. Onnei! Onnei! Tää on testi, eikö se oli kurpitsa? Kurpitsa pääs! No. Pakko löytää ase. Pakko saa ase, hitto. Sillä ei kyllä näytä olevan asetta. Eikö tota... saattaa olla. Ei hitto, meitä seurataan. Ei tästä löydy asetta. Ei oo asetta! Voi ei! Seuraava talo... Huu, ne meni mulla... Hei! Joo, ne jätti meitä rauhaan. Ehkä miettii, että ei... Pidetään nopea ase. Nyt me joo. Ei löytynyt vielä siitäkään. Täällä on pakko. Täällä on ihan varmasti ase. Täällä on kengät. Täällä on... Nyt löytyy yksi puinen miekka. Joo, mä löysin puistomiekkaa. Kaksi puistomiekkaa löytyy. Okei, okay, ootko sä missä? Mä oon täällä pihalla. Mä taidan... Älä kuole! 4 HP:tä. Mä oon tulossa. Se jäbä jahtaa mua ja mun FPS laski. Se jätti mut rauhaan, ne varmaan joo. Tulee sua. Ei, ettei oo totta! Ei, mulla on yksi sydän! Juokse pois! Joo, mä juoksen pois, mulla on puolikas sydän jäljellä. Mä pelastin sut! Yes, hyvä! Loistavaa! Sä pelastit ensiksi alkuun, mut niin pistettiin nyt hyvä kiertämä. Oli muuten tosi läheltäen kuollut, onneksi sä mut nurkkaa ajettua ja sitten siitä tota... Eikä... Mun FPS:llä on ongelma. Voi ei. Jos on 50. Pitäisikö mun alkaa käyttää jotain Shadowplayta tai vastaavaa kauppiasta? Varmaan se jatkuu tällainen ongelma. Mielenkiintoista, että FPS vähän bugittaa. No mä nyt annan olla sen tossa toistaiseksi. Ja siis mulla on niinkun... Ei mulla ole mitään, mikä sitä pitäisi viedäkään. Mielenkiintoista. Nää on kyllä nää kuvausongelta aina välillä vähän jänniä. Mä oon tässä kypärä, jos sulla ei vissi ollut itellä vielä. Vai oliko? Ei. Juu. Siinä on kakkakypärä, mutta käyköön. Mitäköhän? Ei mulla ole sullekaan mitään parempaa. Joo. Housut puuttuu molemmilta. Jep, housut puuttuu ja joo. Okay. Tästä tulee todella kökköä PvP, että jos mun FPS pysyy tämmösenä. Mielenkiintoista. Renderissä sen kantoi ei vaikuta yhtään mitään sen pienentäminen. Että olisikohan mulla tuolta OBS:stä jotenkin lukit. En mä oo kyllä laittanut sinne mitään lukkoa päälle. Se on muuten, en kyllä tiedä, että voi ihan hyvinkin olla. Että OBS jostakin syystä päättää vähentää, koska sitä on itsellekin käynyt. Että muuten FPS on aivan loistava, mutta OBS:n kanssa kun kuvailee, niin se pienenee aivan. Mä löysin housut, mutta mä oon ominne nytten. No niin, hyvä. Tervetuloa. Joo, te ette välttämättä, koska tää video on kumminkin vaan 60 FPS, niin te ette välttämättä edes huomaa, että on paljon huonompi. Mutta mulle tää on ihan selvä tää ero. Joo. Täällä ei näköjään täällä ole yhtä arkoa tässä talossa. Onko sä tässä pihalla? Mä oon ihan kohta siellä, joo. Mä siinä oveneessa on housut. Joo, tuosta. No niin, kiitos. Ja ihan kohta tulee subladroppi. Subladroppi, hyvä. Mä en tiedä, onko se ominaisuus vai mikä hitto se on, mutta nyt jotenkin tuntuu paljon vaikeammalta nähdä subladroppia, että pitää aika lähellä ilmeisesti olla. Ilmeisesti. Joskus sen näki niin tuonne toiselle puolelle karttaa, täällä on muuten kuin jätkä. Onko? Mun FPS, mä oon tulossa, mutta joo, mä oon vähän... Täällä on 2 jätkää. Joo, mä oon tässä. Kill them! Ei niillä ole melkein mitään. Ei se olit sinä! Ei! Oi! Mahtavaa! Loistavaa! Mä katsoin aluksi, että sä kuolit. En kuollut onneksi. Hitto! Mä saan tuolta rauta tuollaisen armorin. Sano jotain muuta niiltä. En oikeastaan. Sä voit pitää ne kaikki, mä en tarvitse. Joo. Huhhuh, että oli taas lähellä. Mä koko ajan jäänyt hirveen vähän HP. Se on superruppi muuten tuolla meidän eessä suoraan. Joo, mennään vaan sinne talolle. Miten paljon sulla oli HP:tä? Mulla on 2,5 sydäntä nyt HP:t. Joo, mä en tiedä yhtään, kun mä oon tottunut siihen, että mulla on se yli 120 FPS. Sillä nyt ei ole mitään väliä, että onko mulla 120 vai 1000. Mutta se, että mulla on tasaisesti yli 120 FPS, niin tää kun joutuu pelaamaan tämmöisellä tasaisella 60. Niin ei joo. Se välttämättä kellekään mulla ole paha, mutta kun on oikeasti vaan tottunut parempaan. Joo, totta kai sen itse huomaa varsinkin. Kun on pelannut paljon paremmalla. Joota, mä oon täällä piilossa takana ja toivon, että mä sain hyvää armoria ja iron miekka, mä nopea pistän nämä. Yes. Ihmettä, ei kukaan muu tullut tänne. Kato, täällä on niinku vielä, paljon täällä on, 4, 5, 6 tiimiä ilmeisesti yhteensä. Ja
13 pelaajaa. Tuolla on yksi tyyppi, mutta mun mielestä meidän fiksumpi olisi mennä spavnille, koska siellä oli mun muistaakseni enchanting table ja mulla olisi 6 leveliä. Niin joo, saat... mullakin näkee 6 leveliä, mennään ehdottomasti siinä. Kyllä se nyt haluaa tapella, kyllä se nyt... Ah, se lähti pois. Ei se halua tapella, mutta se näkee, että pitää 2, niin se ei haluakaan. Se taitaa olla 1 pelaaja ainoastaan. En tiedä, parempi olla kattomatta. Oi hytte, joo, mulla on näkään netti kunnolla lagaa sitä pätkäs. Mutta no, ei onneksi käynyt mitään kummempia. Yes. Joo, muistin oikein, täällä oli tämmönen. No niin. Katsotaan, vois itekin ensinnä tämän huonon miekan ja toivoa, että tulee jotakin hienoa. Katsotaan. Ilmeisesti nykyään aina, vaikka se sanoisi mitä siihen ensimmäiseen, niin siitä tulee aina Unbreaking ja Sharpnessi. Okei, joo. Unbreaking Sharpness näyttää oleva. Joo, se on ilmeisesti. Joku, kun mä en aluksi uskonut sitä, mutta kun mä mietin, niin se kyllä tuntuu olevan melkein jokaisessa, mitä mä oon tehnyt, niin se on tehnyt sen saman. Joo. Tässä ei vissiin kannattanut käyttää mitään muuta kuin sitä ekaa leveliä näihin armoreihin, aseisiin ja kaikkeen. Ei kannatakaan. Joo. Mä en nyt uskalla alkaa mun armoreitakaan enchantailemaan tässä. Joo. Ei kyllä varmaan kannata, joku tulee yllättää ja tappaa ihan varmasti. Aivan varmasti. Hei, mä oon kompasikin näköjään. Lähin pelaajan 61 blokin päässä ja se on täällä suunnassa. Siellä muuten just itse asiassa tuli joku toi sininen tiimi, ei kun Keu Mango tiimi, niin tappoi kummatkin just 2 tyyppiä. Okei, okay, katsotaan. Meillä on itse asiassa aika hyvin mennyt tähän no, asti. No on siellä, hypitellään tälleen. Ota mahdollisimman vähän damagea, että voit joo tapella. Ne on molemmat täällä, niillä ei välttämättä ole paljon HP:tä. Oi. Ei hitto. Tää jätkä lyö aivan järkyttävän kovaa, aivan naurettavan kovaa. Mä jouduin lähteä vähän taaksepäin. Missä joo, tää mäkin lensin. Mä oon jahtaa näitä, mutta tota... Ne jahtaa vissiin mua vai jahtaako? Ei jahda, ne lähti. Ah, ei jahda. No mitä mä sitten juoksen pakoon? Äkkiä pois. Täällä on kunnolla, täällä on 4 tyyppiä nyt. Noni. Mä yritän tulla sinne kuolematta, mulla on HP:tä, niin 3,5 sydäntä, mutta katsotaan. Joo. Mä oon täällä ylimääräinen. Täällä on niinku näitä kahden tiimiä. Mä pysyn vähän täällä sivummalla. Joo, katsotaan. Jos ne saisi tapettua toisensa, niin olisi aivan bueno. Ne ei vissiin niinku edes tiedä, että mä oon tässä. Sä oot vissiin nyt aika lähellä mua. Joo, mä oon tässä sun takana. Katsotaan. Ai hyvä. Tää FPS! Älä kuole! Oi hyvä, hyvä. Ja nyt tuo tappo toisen. Joo, tapetaan se. Kuole! Ei! Älä herra kuole! Mä en oo vielä kuollu. Kuole mangomies! Et lyö millään pehmetin ongelma mua. Oi se kuoli takana! Oi, sori. Mulla on niin vähän HP, että mä en uskalla jää... Oi sun koiras piekseessä! Oi! Perhana! Enää yksi tiimi jäljellä. Täällä mutta tää seinä lähestyy. Joo, varo. Juokse vaan jätä ne lootit sinne, ei sillä oo niin paljon. Kato, oliko täällä mitään muuta? Ei. Parempi miekki tuossa. Tää mun FPS on niin matala, että on pakko näkyä muillakin. Tai niinku muillakin. Oi että. Oliko täällä mitään... Näillä ei ollu mitään parempaa kamaa. Tai käydäänkö spawnilla? No, en mä tiedä. Käydään vaan. Mut no. Siis tota, mulla oli... Luultavasti 30 FPS tai alle siinä tappelussa. Huhhuh. Jätkä kyllä niinkö... Mä en tiedä, että vetäänkö me tuurilla vai miten, mutta niinku koko ajan ollu aivan järkyttävän vähän tuota HP:ta. Mm-hmm. Mutta niin kuin, ei ole kuoltu sentään. Oliko sulla kompassis vielä latauksia? On. Lähin pelaaja 98 blokin päässä ja se on tuolla suunnassa. Eli just tuolla Subdirobin suunnassa näköjään. Ei ne ehdi varmaan ottaa sitä, koska deathmatch alkaa ihan kohta. No, meikä enchanttaa kamat. 30 sekuntia oli. Sama enchanta armorit ilmeisesti sitten. Juu, mä jään. Mulla olisi muuten kivimiekka. Ei kunhan sulla on itselläkin. Joo, mulla itselläkin on kivimiekka. Okay, you shit! Noni. Yes, unbreaking. Unbreaking, what? Sharpness. Okei. Okay. Ehtiikö ensata? 6 sekkaa, et ehdi, et en saattaa mitään muuta. Ota se nopeasti. Ehti ensata ton rauta. Siis tää Iron Chestplate, se on Protection 1. Okei, niillä ei oo hirveen hyvää kamaa kyllä. Ei. Ja ne on kyllä muuta aika lähellä. Toivotaan parasta. Meni oikealle, että et sä blokkaa mua, Robi. Okei, mä oon muun suhteen se. Oi, osuttu 2 kertaa tuohon jätkää. Oi! Voiko olla näin helppo? Mitä? Herranjumala, Nää pelithän voittaa vaikka FPS onkin 30. Ja niin hyvä setti, että ei tarvitsi FPS. 10 FPS, helppo voitto, mitään sellaisia tarvita. Huhhuh.
Hei, sä nyt olit onnekkainto. Mä en nyt edes tiedä, että mä en nähnyt ja sitten, etteikö mä mitään näissä tappeluissa. Niin mä oletan, että sä voitit nämä kaikki tappelut meille. Niin sä voit ottaa tämän lopetuksen. Okei, joo, tosiaan. Kiitoksia, että katsot tämän videon. Oli taas loistavaa Survival Gamesia näin pitkästä aikaa ainakin meikäläisen kanavalle. Jos te piditte näistä meidän videosta, niin jättäkää ihmiset tykkäystä näille videoille. Jos teillä on mitään kommentoita, niin jättäkää kommenttia sinne alas. Ja ehdottomasti, jos katsotte meikäläisen kanavan tätä videota, niin käykää katsomassa Masterin kanava. Linkki siihen löytyy tämän videon kuvauksesta. Ja sama täältä päin, jos olette mun kattoji, niin Glyffin kanava on pakko käydä tilaamassa ja linkki löytyy descriptionista, et sinne vaan. Kyllä, mut mulla ei ainakaan mitään muuta tähän loppuun sanottavaa, onko sulla? Ei, kyllä. Okei, joo, eli se on sitten tältä erää, moro! Moi moi! Moi.